Morjesta! Helsingin rautatieasema on yksi Suomen vilkkaimmista alueista. Siellä liikkuu valtavasti ihmisiä, työmatkaajia, vapaa-ajan matkaajia, turisteja, shoppailijoita. I could never settle down too far away from my hometown. With my family I am bound. I stick by them till I'm in the ground. Vilkkaalla alueella myydään paljon tavaraa, joten sitä on toimitettavakin paljon. Tällöin kuvion tulee mukaan logistiikan tärkeimpi osa, kuorma-auto ja sen kuljettaja. Tervetuloa seuraamaan, miten tavarat toimitaan Helsingin ydinkeskustan kohteisiin ja millaista mun uusi työ on. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä kuljetusliike Taipaleen kanssa. Kuljetusliike Taipale on mun uusi työnantaja, ja osa mun nykyistä työnkuvaa on ajo erityisesti keskustaa varten suunnitellulla autolla, jota Myyräksi kutsutaan. Tarkemmin ottaen työnkuvassa on kyse vihurin eli metrotukun ajosta. Moni tietää, että sitä mä tein aikaisemminkin, ja itse asiassa yksi vaikuttava tekijä mun päätöksessä siirtyä Taipaleelle töihin oli pääseminen vihuriajoon. Lisäksi tiesin, että Taipaleella on uusia Scaniaita, ja yksi niistä onkin mun työauto. Sillä siirryn Vantaalle Vihurin terminaalille ja otan keikat ajojärjestelijöitä, jotka on yksi asia, josta Vihurissa pidän paljon. Yhteistyö pelaa erinomaisesti. Keikat ei ole kiveen hakattuja ja tarvetta joustavuuteen voi tulla niin kuljettajan kuin ajisten suunnasta, mutta lopulta ratkaisut löydetään. Käyn ampumassa rullakot, lastaan ne kyytiin ja pidän biileet biileessä ja pakkaset pakkasessa. Autosta löytyy siis kylmäkone, ja mulla on tärkeä vastuu toimituksen kylmäketjun pitämisessä katkeamattomana. Ennen kuin mä oon valmis kurvaamaan kaupungille, haen vielä rahtikirjat ja järjestelen ne ajärjestyksen mukaisesti. Kutsu linnanjuhliin vie kuormat. Mä veikkaan, että ne syö jonkin verran ja juo. Kun kaikki on sujunut hyvin ja pääsen hyvissä ajoin lähtee, ei kiire ole valtava. Asiakkaille on suunniteltu toimitusajat, josta pyritään toki pitää kiinni. Toimitusajoista ja edestakaisin ajon välttämistä muodostuu myös mun ajojärjestys. Yleensä ensimmäiseksi mä suuntaan Kampin kauppakeskuksen huoltotunnelille. Huoltotunneissa joutuu lähes aina olemaan todella tarkka. Seiniä, tolppia, jätepuristimia, pysäköityä ajoneuvoa on kaikkialla. Myöskään et ole usein tunnelissa ainoa tavarantoimittaja, joten joskus on odotettava omaa vuoroa ja annettava tilaa muille isoille autoille. Koska Myyrässä on perälauta, onnistuu kuorman purkaminen paikoissa, jossa ei ole lastaslaitoria tai jossa siihen ei mahdu, mutta yhtä hyvin voi kuorman purkaa laitorinkin kautta. Mun kuljettajat Vihurin tavarat toimitetaan lähes aina rullakoissa, joiden etuna mun mielestä on se, että seinämät ja kelmut ehkäisee tehokkaasti kuorman purkamista. Koska Kampissa käytäviä pitkin joutuu kuitenkin aika pitkän matkan rullakoita vetämään, otan mahdollisimman monta kerralla. Työtä usein pystyy helpottaa yhdistämällä tavarat samoihin rullakoihin. Kampin kauppakeskuksessakin on 2 R ja usein saa molempien kamat kerran.
Huomenta. Siellä se on se toinen. Joo. Se on hyvä, kun sä osaat käyttää tätä jo itse. Joo. Yes. Yes, kiitos. Moi. Kampista mun lenkki jatkuu Stacelle, koska kyse on päärautatieasemasta. Voitte kuvitella, että ihmisiä liikkuu siellä paljon. Suurta autoa liikuteltaessa on taukoamatta seurattava auton ympäristöä, ikkunoista, peileistä ja kamerasta. Eikä riitä se, että katsoo mitä metrinsä täällä tapahtuu. Samoin on oltava tarkka perälautaa vaatessa ja rullakoita liikutellessa. Asemalla saattaa olla toimissa jopa 5 R:ään ja lähes kaikki tavarat purarullakoista. Joo, aika kuluu kuin siivi. Tästä jos ei kylläkään kerkeä haukotella, ja jos ei viihdy ihmisten seurassa, me ei ehkä työtä voi suositella. Mulle vilkas kaupunkiympäristö on ihan ehdoton ykkönen, vaikka joskus toki liikennevalo-ohjaus tai ruuhka tärsyttää. Tosiaan vakituisten paikkojen lisäksi listalla saattaa olla satunnaisempia, ne usein mulle vieraita paikkoja. Onkin jännä, että täysin vieraita mestaa voikin lähes joka viikko tulla vastaan. Aikaisemmin mua vieraat paikat hieman ahdisti, koska en esimerkiksi tarkkaan tiennyt mitä kautta niihin ajetaan. Sittemmin on keksinyt pitkän listan keinoja, joiden avulla viheliäinenkin piirretty kohde löytyy. Useimmiten lisäpaikat sijoittuu joko ennen tai jälkeen varsinaisten paikkojen, mutta joskus toiminta saattaa mennä päällekkäin ja saattaa joutua tosissaan miettimään, mikä on paras ajeristys. Ei toisaalta tee mieli ajaa vaikkapa Kampista Ruoholahteen ja sieltä Töölöön, koska keskustassa lyhyennäköiset siirtymät vie oikeasti paljon aikaa. Kuormien toimittajasta ei Helsingissä tee haastavaa ainoastaan muun liikenteen suuri määrä, vaan myös ratikat. En voi pysäköidä niin, että ratikat ei mahdu kulkea, joten joudun tekemään ratkaisuja, jotka ei aina kaikkien mieleen. Lisäksi kantakaupungissa on paljon ahtaita katuja, joista en aina olisi edes uskonut näinkin pitkän ja leveän auton kulkeva. Enkä ehkä olisi uskonut, että mä pysäköin tällaiselle kapealle kadulle, ei estäkään muita pääsemästä ohi. Yksi parhaimmista puolista onkin edelleen palkitseva tunne, kun onnistuneesti hoitaa keikan. Joo, se on. Jotkut rupeaa miettimään, että millä se tehdään. Ja niinä hetkinä, kun toisen aikojen takarat kirii jatkuvasti kannolla ja kun just saa tuossa takarajan mennessä yhden asiakkaan huomaat seuraava odottavan jo aivan lähijätkinen. Mä koen painetta, mutta se on painetta, joka pitää mut todella uppoutuneena työhön. Asiassa onneksi aikataulut on väliä eikä tarvetta kiirehtimiseen ole. Ja paljonhan kiireen tuntuu voi itse vaikuttaa. Ja ihan kuin huomaamatta paperista rahtikirjat hupenee ohjaamosta ja kohteet katoo kapulasta. Ja päivän päätteeksi vien palautuvan tavaran terminaalille, paperittajatoimisto ja lähden kotiin. Mä sain helposti Taipaleen kanssa solmittua osa-aikaisen työsuhteen ja mä voin sopia aika joustavasti vapaapäivistä. Jos mulla on esimerkiksi kuvauskeikkaa, ja silloin kun mä oon vapaalla, niin tätä autoa ajaa mun kollega Marteen, jonka kanssa työt sujuu aika hyvin, eiks niin? Työt sujuu kyllä aika hyvin. Joo, aina näin on, jos tulit tänne Taipaleen työhön. Tervetuloa. Kiitos.
Yksi erinomaisuus tässä uudessa työssä on vielä se, että kiitos ilta, yö, pyhä ja muiden lisien sekä usein ansaittu päiväraha ei tilipussi ole jäänyt laittomaksi päinvastaan. Mitä fiiliksiä tavaran toimittajani Helsingin keskustaan saisi aikaan? Entä millainen mielikuva sulla jäi Taipaleesta? Kiitoksia videon katsomista, palataan taas seuraavalla videolla. Se on moro!